Tää pitää taitella oikein, että on näitä. Tee sä oot tekee. Mä vähän fyllään tässä mun kikkiä. Et kikki olisi hyvä sitten tossa biisissä. Mulla on tämmönen vauvan peitto tässä. Tää on paras soundi tällä vauvan peitolla ollut yleensä. Siitä vaan kaikille rumpaleille tiedoksi. Siihen ei käy ihan mikään vaan rättiä. Siinä oli 2 sekkaa samassa, kun se halusi taas toi Ilponen sellattiin. Mikäs Porcupine Tree kitara meillä oli tässä biisissä? Nää on kuule ihan mun omi. Bunchopine Tree. Nää on ihan mun omi. Pistä se. Sit tos kun tulee toi breikki, niin Hei, missä kohtaa se? tossa lopussa kun lähti vaan toi kitara, sit se basso lähti heti. Basso lähtee heti joo. Niin Se- jos ei teitu klikkiä, niin te olitte aika hyvin. Se kyllä ei sit mennyt sinne päinkään. Ei tuu klikki. Ei tuu klikkiä. Ei tuu. Halutaan se klikki. No ei munkaan sit voi, en mäkään voi sit soittaa klikkiä. Mut klikki. Nyt ei oo klikki päällä. Joku Sit tuu hevon vittuun jo. täytyy sitä laittaa päälle. Tää on 120 nyt. Tossa biisissä kaipaisi vähän kikkele-pokkeliin, mut sitten mikä tosta selkeästi heti huomasin sinne Britkeen meno taas tässäkin biisissä. Miten me mennään sinne Britkeen? Me selkeästi mennään Britkeen. Niin se. Se on kans tärkeä paikka. Siinä pitäisi jotain ideaa olla siinä soitossa. Toiko on Britke? Tarviiks tää nyt korostaa? Se muuttuu. Täällä on laulut ja se on kaikki. erilainen taas kuitenkin tuohon hertsiin verran. En mä tiedä. Nää on korostusten kaveri. Kaikkien korostusten kaveri. Ihmiset tykkää. Tykkää joo, mut mä en tykkää. Mut tiedät, että tämmöttiin soitetaan, niin se on paljon hauskempaa kuin että me soitetaan näin. Häh? Kokeillaan. Elikkä ihan vaan niinku, en mä tiedä mitä siitä pitää soittaa, mutta niinku. Mä en osaa soittaa tuon klikki. Ei se mitään. Ei se Pääset mitään. tauko oikein mitään, niin sä lähdet oikees kohtaan. Se pysyy ihan ok, ei siinä. Se vähän lähti lautalle, mutta sit se meni takas. Kun sä tajusit, että ai vittu, niin tässä pitää olla tulla tempo. Kun sä vähän lähet oikees kohtaan, niin silloin. Joo. No vedetään nyt semmonen pätkä. Katsotaan minkä pituinen tästä on, koska jos se on 6 minuuttia, niin sit siihen pitää alkaa. Se loppu täytyy olla kauhean pitkä. Niin. Sitten tehdään lisää. Pari osaa. 3 minuuttia muuten, mutta sit pitää saada se 6 minuutin biisin. Mulla on aina takataskusta pari osaa lisää. Yhtä sointua vaan koko ajan. Mä en edes vaihda sointua enää siellä vaiheessa. Pari kertaa menee yhdellä soinnulla. Ja se olisi vaan älytön räimet vaan. Ja fade outis voi olla sit ihan niinku. Ja Joppe voi vielä vetää jonkun. Sillähän on voima. Siinä kyllä. Anna siinä joku Tää on muuten vaikea. Mitä? Anna sä. Joo, mä vaan. Tappi tai kaksi. Tuo on helpompaa. Kaikki kapulat tippuu. Monkka! Tähän silleen, että mä annan niinku. Joo. Se onkin vaikea klikki. Ei toi ihan helppo. Kato mitä pystyy tekemään. Muuten se on oikein hyvä. Sano jotain Naseen. Ei nyt ei kyllä lähde. Miten hommat sujuu noin muut? No kyllä ne pikkuhiljaa. Kauhean epätoivoton olotila. Mistä se jo? Ei osaa soittaa.
Tää me suunniteltiin jo musavideokin. Täytyy muuten arvioida, missä kohtaa tähän. Perkiltä pelästä. Mut mä soitin sille Hendu. Ihan täydellinen. Ihan täydellinen. Ihan vois kitarista soittaa. Se on vähän sellainen dampattu, dempattu. Se on, ei se ole mikään niinku sellainen, sen ei tarvitse olla mikään sellainen heavy klassikko, vaan se on vähän sellainen niinku puoli. Ja toi on hyvä. Pitäisikö olla joku tommonen rytmi? No, uudestaan. Ota uudestaan. Tää on näköjään vibraattoa tää pekotin. Ei muuta.